Jätkät. Tänään lähdetään miittiin. Vittu sä kuvat ne nyt vittu töihin. Me töihin. Mut ei lähdetä edustaa. Meinaan. Ai oho varma. Niko kyllä vois lähteä sillä pyörällä edustaa. Se olisi aika kova vetää vähän. Polttaa kumia pyörällä ja tiiäks vähän keuliskella siellä. Mut tiedätkö, Efi Manki. Tällä ei paljon mitään edusteta. No täällä vois kyllä edustaa. Mut ei kyllä, tiiäks ei, Tatu ei ihan ehkä lähde täällä edustaa kuitenkaan. Sitten no, Apikka. Vois edustaa, jos osais tehdä jotain. Sit, no täällä vittu! Täällä vois edustaa. Mut vähän vaikea ehkä vie pyörä Lappeenrantaa tosta noin vaan, mut kyllä Efin lähdetään edustaa. Joo, nyt ollaan täällä Olleen. Joo, nyt ollaan Venäjä tässä näin. Sä oot Venäjä. No joo, mä oon kyllä Venäjä. Tossa on edustuspyörät. Ei oo edustus, mutta kuitenkin tossa pyörät. Tässä on mun kengät. Vähän vaihdettu vaihteet. Sitten tullut kypärä. Jätkät tuo täällä jo tuhoa. Nyt Tatu, mitä tilasit? Kerrosateria ja 6 nuggettia paprikamaja. Mitäs Niko? Iso kana-ateria, 4 nuggettia ja kurkumaja. Tää jätkä haluuks sanoa, että tuu 4 majoneesia. Mitä sä Emil tilasit? Joo, siinä vähän ketsupia. Mitä sä tilasit? Katsos. Kato. Kerrosateria, isot ranskalaiset, kerros hampurilainen, Coca-Cola. Ja sitten paprikamajoneesi. Joo, jätkät hamppare hävisi jo. Kato kivi. Monella. Tohon kamera. Ei oo. Kyllä se meillä on joskus saattaa nähdä ne. Mitä toista tapahtuu? Vähän voi alkaa niin. Moi. Mitä? No niin, Emil tankkaa. Ette vittu letkas, saatana jää. Mä silikoin sitä. Ei vittu letkas, lopu bensa. Joo, nyt tullaan suoraan. Olleen noin. Oi. That's my man. Oh. Vittu Efi Manki siellä. Joo, täältä vähän vähemmän klippejä, kun vittu mitä ei melkein tapahtunut. Ja oltiin paskas paikkaa, mutta nyt letka siirtyy. Toivottavasti löytyy parempi paikka kuvaa. Ja juu, moi! Lately I've been missing you, but I know everything's gonna be alright. Thoughts of me kissing you, that would all lead up to the times we'd fight. Wanna know what's up with you? Ever since you left, you've been out of sight. Girl, I wanna know the truth, just so I can tell you what's on my mind. What's up? I've been calling you. It seems like I can't get to you. Thought I was being a feeling blue. Feels like I'm alone in this game for two. Tell me what you wanna do. Live your life, no stopping. When you're up late nights, who you talking to? Let me know I'm so confused. Oh, what you want? Let me know. And I'll stop. Ooh, so confused.
Olisiko mä muuten tullut? Joo. Oi voi. Ei vielä enää. Joo! Joo, moro! Oho! Ei auto, pitää morottaa. Katso, morottaa. Vittu teijä, morottaa. Saatana! Ai että jumal vehkeet siellä. Eli tää on joku lasku. Joo! Lähti taas vilkutukset. Joo, no niin moikka tähän kohtaan. No niin, pit stop. Pitää käydä heittää nopea toi mankin rengas kuntoon, mutta tosiaan en tyyli edes sanonut, mutta ollaan menossa tonne Savitaipaleen takaisin kotiin. Savitaipaleen kotiin! Ai että jumala. Ai että on Dyn. On kyllä Terttu soittaa. Ei tullu muuten roskiksi. Tai tommosia.